Miesten EM-kisat olikin tänä vuonna näinkin mielenkiintoisessa paikassa kuin Moldovassa. Ja mulla oli vikat kisat viikkoa aiemmin ollut Sandefjordissa ja tuolla EMissä pääsin sitten joukkueen johtajan, eli käytännössä huoltajan roolissa pätemään siellä. Kisaamassa oli alle 175 klassikissa Tuukka Heikkinen ja alle 180 niin Tume Kuranen. Eli meillä oli käytännössä hyvä tollanen pieni kolme henge tuttu porukka kasassa ja hyvä fiilis lähtee EM-kisoihin Suomea edustamaan. Ja lähdettiin perjantai-aamuna hyvin aikaisin Helsinki-Vantaalta, mistä muualtakaan. Ja tällä kertaa ei lennetty halvisyhtiöllä, vaan ihan Luftwaffella. Se ensimmäinen lento oli Müncheniin. Eli se oli vähän lyhyempi, mutta oli sekin vajaa parituntinen lento. Ja aika väsynyttä poikaa siinä itse kukin, yllätys aikaisin aamulla oli. Ja Tuukka vähän jo siinä koneessa itse asiassa tankkaili. Sillä oli hyvän näköisiä tankkaussämpylöitä, mutta kaikki safka näyttää hyvältä, kun on dietannut vähän liian pitkään ja liian kovaa. Mutta sälilasku oli Münchenissä ja siellä sitten oli vähän turhan paljon kyllä meikäläisen makuun odottelua, että ekaks vesisateessa niin porukka pakattiin johonkin Dösään, mikä odotteli hyvinkin pitkään aikaa, ja sitten suhattiin puoli maata ympäri ennen kuin päästiin johonkin toiseen terminaaliin, missä sitten siirtymät, itse asiassa oli jopa joku niinku uusi passin tarkastuspiste siinä välissä. Sen verran saatiin huumoria irti, että siellä oli ihan mielenkiintoisen niminen ruokapaikkakin siellä, että siinä kolme väsynyttä ja nälkäistä matkaa ja sai höhöteltyä rauhassa, mutta päästiin sitten sinne meidän niin kuin Moldovan koneen portille odottelemaan lentoa ja siellä sitten alkoi olemaan jo selkeästi muitakin joukkueita. Odoteltiin siinä aikamme sen koneen lähtöä ja sitten taas kauhean joku bussilla sateessa suhaus vähän pienempään Luftwaffen koneeseen. Lento siitä niin kuin Münchenistä sinne Chisinauhun Moldovaan, niin se oli vähän pidempi lento, että se oli 2,5 tuntia muistaakseni. Jo alkoi vähän ikkunasta näkyä, että minkä näköistä se seutu on siellä, että koska se on aika etelässä. Lämmintä oli luvassa ja ilmeisesti se on aika pitkälti jotain viiniviljelypeltoa se koko Moldovan pinta-ala. Mutta sinne kun laskeuduttiin, niin suoraan melkoiseen helteeseen ja auringonpaisteeseen. Sinänsä ihan sellainen tavallaan positiivinen ensikuva tuli siitä, kun lämmin ilma pöllähti naamalle ja hyvin pieni lentokenttä. Ilmeisesti se Chisinaun lentokenttä on Moldovan ainoa. Yllättävän pitkään jouduttiin odottelemaan niitä meidän laukkuja, että vähän alkoi epäily käydä, että saadaankohan me niitä laukkuja ollenkaan, mutta jossain vaiheessa alkoi rullat pyörimään ja saatiin siitä, että ei ollut hävinnyt tai hajonnut matkatavarat. Ja sitten oli IFBB-järjestämä kuljetus, taksikuljetus siitä lentokentältä, mihin me päästiin ihan ensimmäisten joukkueiden joukossa. Lähdettiin jollain yksittäisellä taksilla suhaamaan kohti sinne Chisinauta ja se taksi suhasi ihan 1100 siellä. Et siellä todennäköisesti siellä ei niinku ole minkään asteisia nopeusrajoituksia koko maassa, ainakaan niinku päätellen siitä tahdista, millä ne taksit siellä veteli. Ja se oli aika jännän näköinen paikka, että totta kai tuollainen entinen Neuvostoliiton pikkuvaltio, niin siellä veteli niinku ihan upo uusia autoja vieressä tuollaisten vanhojen kirjaimellisesti savuttavien kotteroiden vierellä. Ja niinku maisemissa näkyy jotain varmaan Neuvostoliiton aikana rakentamisen aloitettuja monumentteja ja rakennuksia, joita ei ollut koskaan sitten saatu valmiiksi. Ja olihan sitten, kun päästiin sinne itse Chisinauhun pääkaupunkin keskustaan, niin oli se melkoista niinku sellaista betoni bunkkeria täynnä siellä, mutta sitten totta kai ihan tällaista länsimaista rappiokulttuuria vilahteli siellä seassa ihan kiitettävästi. Ensimmäinen yllätys, kun päästiin sinne sitten niin kuin hotellille, niin oli se hotelli, koska se oli ihan eri paikka kuin mikä oli niin kuin etukäteisen virallisen informaation mukaan piti olla se kisahotelli. Oltiin kuitenkin ilmeisesti sitten ihan oikeassa paikassa, koska siellä sisällä aulassa oli tämä IFBB:n sisärekisteröinti ja osuttiin siihen muistaakseni jonkun Turkin ja Puolan joukkueiden kanssa samaan aikaan. Se nyt on ihan tuttu homma, että sitten vaan jonotettiin ja mä rekisteröin Suomen joukkueen sisään, saatiin sieltä kisapassit ja kaiken näköinen tarvittava virallinen tilbehööri ja saatiin vielä huoneisiin avaimet ja sitten
tää niinku, joo, tää hotelli oli aika legendaarinen tapaus, pakko sanoa, että et ei me nyt odotettukaan mitään ihan niinku Hiltonia sieltä, mutta sellainen varsin neuvostoliittomainen meininki, että et niinku joku käveltiin niinku käytävällä, niin siellä ei ihan luottamusta herättänyt se niinku seinillä risteilevät täysin avoimet sähköpiuhat siellä, että pysyttiin hyvän etäisyyden päässä aina niistä. Ja sitten nämä huoneet oli mielenkiintoisia, että sanotaanko, ettei ollut ainakaan millään niinku turhilla mukavuuksilla, kuten juoksevalla vedellä pariin tuntiin pilattu. Ihan siistejä huoneita, ei siinä mitään, mutta se vaikka toi on tosi kuuma paikka, niin ilmanvaihto oli se, että et ikkuna on auki. Mutta majoituttiin niihin huoneisiin ja siinä oli vielä sellainen, että koska meitä oli 3 hengen joukkua ja 2 hengen huoneisiin majoituttiin, niin mun piti olla sitten jonkun, olisiko halu Irlannin joukkua jäsenen kanssa samassa huoneessa, mutta mulla kävi sellainen tuuri, että se Irlannin tyyppi ei ikinä sinne huoneeseen ilmestynyt. Kun aina näissä IFBBn arvokisoissa, EMissä ja MMissä, niin siihen kuuluu, että on 3 kertaa päivässä on järjestetty kilpailijoille ja huoltajille delegaateille ruokailut, niin se ei ollut siellä hotellilla, koska hotellissa itsessänsä ei ollut edes ravintolaa, vaan siitä käveltiin jotain syrjäkatua pitkin vähän pidemmälle. Ja mä en sanoisi sitä edes niinku ravintolaksi, vaan se oli vähän tällaisen niinku hämärän baarin näköinen paikka. Ihmeteltiin edes, että oltiinko oikeassa paikassa, kun mentiin sinne sisään. Ja eihän siellä nyt niinku englantia puhuttu sanaakaan, mutta naaman eteen tuotiin lautasellinen suolatonta riisiä, suolatonta kanaa ja jonkin asteista kaalisekoitusta. Ja tää oli se ruokailu 3 kertaa päivässä. Ei, kyllä se maistu ihan hyvin niin kuin nälkäiselle ex-diettaajalle ja ei siinä mitään, mutta se oli vähän niin kuin sanotaan, kun se paikankin hygieniataso sen verran kyseenalaisen näköistä, että mä päätin ihan suosiolla vaan sitten niin kuin loppureissun ajan järjestää omat ruokailuni itse, mikä ei jälkikäteen ilmeisesti ollut mikään kauhean huono päätös, koska osoittautui, että Ruotsin ja muistaakseni Norjan joukkueessakin useampikin tyyppi oli saanut niin kuin fatsataudit niistä virallisista ruokailuista. Että totta kai tarvittiin juomavettä ja kauppaa etsimään, kauppareissu. Ja siellä Helteessä tarvottiin, vaikka se nyt ei mikään hirveän iso paikka se Chisina olekaan, niin oli yllättävän hankala löytää sitä kauppaa. Kunnes sitten jossain vaiheessa löydettiin Green Hills Market, joka tuli sitten loppureissun ajan hyvinkin tutuksi, koska se oli joka päivä myöhään auki. Ja sieltä nappastiin sitten juomaveden lisäksi itse kukin vähän syötävää. Ja siitä takaisin sitten hotellille ja siinä vähän löyvaatiin ja katteltiin TV:tä. Sitten toi Tuukan kondis oli kyllä, täytyy sanoa, että aikamoisen rapsakka. Erittäin lupavalta näytti, että varmasti niin kuin kirein ja kuivin kondis, missä Tuukka on koskaan ollut. Että totta kai vähän tyhjä tuossa vaiheessa, mutta oli kyllä niin kuin, siinä oli sitä kondista. Pistettiin Tuukalle itse asiassa ensimmäinen kerros väriä ennen punnitusta, ja Tuukalla oli käytössä sama Liquid Sun Rays. Se on jännä väri siinä mielessä, että kun sitä ekaksi niin kuin vaan levittää iholle, niin se näyttää tosi sottaselta ja vihertävältä ja huonolta, mutta sitten kun yhden kerran sen telaa siitä tasaiseksi, niin se on, sen jälkeen siitä tulee oikein tasainen ja hyvän sävyinen. Ja se punnitus oli, se tilaisuus oli hyvin pienessä sellaisessa pikkuloosissa, että se alkoi pakkautua liian täyteen porukkaan, niin sieltä sitten heitettiin jossain vaiheessa pellolle kaikki muut, paitsi ne, jotka oli menossa punnitukseen, ja sitten niin kuin delegaatit. Mutta kyllä toi niin kuin arvokisojen punnitustilaisuus, se on aina aika kutkuttava tilanne siinä mielessä, että sieltä kuoriutuu vällyjen alta aikamoisia fysiikoita, siis ukot on kunnossa. Siellä ne kireystasot ja sen lihasmassa kaikki. Ja yritin vähän niin kuin tutkailla Tuukan ja Tumen sarjoja, että kuinka paljon siellä on tyyppejä ja minkä tasosta on, että minkälaiset niin kuin chanssit näyttäisi olevan Suomen ukoilla päästä niin kuin finaaliin. Ja siinä alle 175:ssa niin ensinnäkin niin näytti aika lupavalta, koska siinä ei ollut hirveän paljon kilpailijoita silleen, että se ei ollut kuin joku reilu 10. Ja sitten se yleinen taso niin näytti sellaiselta, että kyllä niin kuin olin aika luottavainen siitä, että Tuukka selvittäisi tiensä niin kuin finaaleihin top 6. Sitten taas mentiin siihen alle 180, eli Tumen sarjaan, ja se nyt vaan käytännössä on aina melkein se kovatasoisin sarja klassikissa, niin se oli tälläkin kertaa, minkä lisäksi oli tällä kertaa isoin sarja, eli siellä oli eliminaatiot oli edessä.
Ja sitten se taso oli oikeasti aika jäätävä. Ihan mieletön litania, siis niinku superkovia fysiikoita. Mutta ei siinä sitä nyt niinku liikaa murehdittu sen, vaan molemmat jätkät, Tume ja Tuukka, selvitti siinä punnitukset läpi, ja Tumen kohdallahan se tarkoitti sitten sitä, että päästiin aloittamaan tämä yletön mässäily, eli kaikki vaan naamari, kaikki mahdollinen suklaa, jäätelö, pizza, keksi, systeemi, ihan sama, mikä vaan on epäterveellistä, niin sitä naamaa ja niin paljon kuin mahdollista, että silloin oli varmaan Tumella ihan hauskaa loppuilta tankkailla. Ja siinähän se ensimmäinen ilta menikin, että ei siinä mitään ihmeellisempää tehty, vaan penaltiin sitten seuraavan päivän alkukilpailuja.